Jaha, tervepä terve ja tervetuloa taas videon pariin. Tällä kertaa niin täällä AP:n kokkinurkkauksessa ei kokkailla, mutta vastaillaan muutamiin teidän lähettämiin viesteihin ja sitten avataan pari pakettia. On tullut näitä mukavia ylläreitä tänne, en todellakaan tiedä mitä näissä nyt sitten on, niin ajattelin, että tehdään tämmöinen pikku pakettiavausvideo ihan porukalla ja katsotaan, että mitä mulle on nyt sitten teiltä lähetetty. Katsotaan, tossa on ensimmäinen, mutta minä haluan avata melkeinpä tämän isomman paketin ensin. Kovaahan se on. Ja tällainen paketti painaakin ihan kiitettävästi. Katsotaas mitäs täällä on. Mitäs on AP:lle lähetetty? Eikä siinä muuta kuin otetaan mattoveitti auki ja sitähän päästä. Se on tosta ihan, ei tässä ainakaan särkyvää lue. Uskoisin, että se ei sitten haittaa. Sehän on ainakin pakattu hyvin. Kunno jesarilla, että asennetta kohilla, mutta jesari on hyvä tämä putkiteippi, niin mä käytän tätä myös hyvin monissa asioissa. Ja täällä on tullut viestiäkin. Katsotaan, saako tää lukea. Saapi julkassa. No niin, mitäs täällä on? Lue taas. No niin, AP:n kasaripäivää. No hyvää päivää vaan. Jos nyt luet tätä kirjettä, niin voin päätellä, että paketti tuli perille. No joo, tämä on varmaan ihan totta, että ei muuta kuin Mika Tiirikainen, niin Kemistä. Näin. Kiitos Mika, suuret kiitokset. Tämä jo lämmittää mieltä ja mä olen todella otettu, että olet minun katsoja siellä. Ja Mika on myös kommentoinutkin aika useasti, että kiitos siitä. Ja Kemi on hieno paikka. Minä olen tosiaan Kemissä myös saanut asua vähän aikaa silloin aikoinaan, opiskeluaikoina. Niin sikäli on tuttu paikka. Ja kävinhän minä siellä jo yhden rillin tekemässäkin, rillivideon siis tekemässä. No niin, paketti on täynnä tavaraa. Otetaan siitä ensimmäinen. No niin, elikäs joo, tätä en olekaan itse kuulkaas koskaan maistanut, enkä syönyt. Tykkään kyllä tosiaan näistä Kavlin tuotteista. Täytyypä kyllä nyt mielenkiinnolla otetaan käyttöön. Kiitos, kiitos. Kerta kaikkiaan, kiitos, kiitos. Tästä täällä sitten oli. Oho, kaurakala. Tonnikala, kaurakala, muikku ja kauraleipä. Oho, täällähän on. Tää on Pielisen kalan tekemä. No nyt kyllä taas semmonen paketti, että enpä ole ennen tätäkään maistanut. Pielisen kala. Kala on kala, mikäs kala siellä on? Muikkukala. Ai että. Tien taaskin osui ja upposi. Minä tykkään tuosta muikusta. Sitten on leppäsavukala. Okei, rypsiöljyssä. Tuommoinen. Eli siinä on siis leppä, saavustetut särkikalat, rypsiöljyssä. Särkikaloja, oho. No nyt menee mielenkiintoiseksi. Menee ehdottomasti testiin. Sitten lisää. Sieltä löytyy kinkkukukkoa. Suomalainen kinkkukukko, Kalakallen kinkkukukko. Tuommoinen.
Voi hyvänen aika. Täällä on vaikka ja mitä. Tämä kans menee. Kalakallehan tekee tätä tuolla jossakin tuolla. Missähän päin tämä tätä teki? Minä nyt en tarkalleen tätä muista, mutta Suomessa joka tapauksessa. Kyllä. Ai mahtava. Ai vitsi. Turkin pippureita. Ai samperi, hottensorssia kuule on. Turkkispeeperiä on meikäläisen aivan favorittia. Tästä on moneksi. Minä olen tehnyt tästä muuten kerran kastikettakin, että toimii ihan siis ruokakastikkeena. Toimii toki juoman kanssakin, varmaan osa teistä on maistanut sitä niin kuin juomaversioissa, ei siitä sen enempää. Mutta meikäläiselle toimii ihan nuinkin tuosta noin. Herkkujen herkkua. Kiitos. Sitten otetaanpa tuotosta välistä pois. Ai vitsi. Pirellin ja vielä musta. Tämähän pitää vetää heti päähän. Oi jestas. Tässä on tyyliä. Mahtuuko se meikäläisen isoon päähän kerralla tuosta? Kokeillaanpa. Mahtuuhan se pikkusen vielä. Kyllä sopu sijaa antaa. Tiedä, onko se pää isontunut tässä vuosien saatossa? Varmaan on. Onko se hyvän näköinen? Onhan se. Vimpan pää. Ai jestas. Kiitos. Tämä tulee tarpeeseen. Sitten ruokahommat jatkuu. Oho. Mikä siinä on? Tää on Niin, täällä on tuo jauho valmiina. Elikkä tänne laitetaan siis salted karamelli, pankeikki, pankake ja ei muuta kuin tänne, tänne laitetaan sitten vaan sisälle, onko täällä maito sitten? Kyllä sitä on tyhmä, kun ei ole tämmösiäkään testannut. 400 milliä maitoa ja shake it, ready to make. Kyllä, toimii. Kiitos. Tämäkin on tämmönen. Tää on ihan kiva ottaa vaikka jonnekin retkelle matkaan. Ihan semmoiseen, että kun tykkään tosiaan kävellä tuolla, niin tämähän ei tälleen paina mitään. Ja, no, se maito on toki sitten, mutta en tiedä, ei toi vedellä toimi. Mutta siis joo, reissun päällekin toimii. Hobyssä tullaan tekemään. Mikäs täällä on sitten? Niin joo! Hetkinen, nythän minun pitää tässä kilohaili on kans joo, mutta se ei ollut tässä vielä, eli pilsner, tämä on kans hyviä, pullensin pilsner korve, eli näitähän voi täältä vetässä ihan suoraankin, voi vaikka kylmiltään olla, täällähän olikin, että mitä sillä on, että purkkinakit voi lämmittää omassa liemessään. Ai ne voi lämmittää omassa liemessäänkin. Niin no joo, totta. Minä olen itse asiassa ainoastaan vedellyt täältä rilliin näitä, mutta jospa ne vaan lämmähäyttäisi. No niin, oppia ikää kaikki. Jes, kiitos. Niitä olikin 2 pakettia. Toimii aina aamulle ja illalle. Mennen tulle ja palatessa. Sitten beansseja, eli Mr. Beans. Mr. Bean on täällä. Mutta tää on nää on näitä Baked Classic. Siis nämä on äärettömän hyviä, monipuolisia ja todellisia proteiinipommeja. Että meikäläinen voi näitä vetellä tästäkin, mutta tähän yleensä 5-6 minuuttia tosiaan täällä sanotaan, niin kuumennetaan keskilämmöllä, ei saa keittää. Mutta yleensä kastikkeeseen lisättynä, että varmaan kaikkein parhaiten, että laittaa sitten vaikka tuonne, mikä tämä nyt voisi olla, ihan tämmöinen perinteinen jauhelihakastike, niin senkin kanssa sopii tuo, toimii, beansit. Mä olen kerran näitä muuten kuivattanut tuonne retkelle. Jaha, sitten täällä on vielä pussissa erikseen. Siinä on pussissa erikseen. Siinä on nyt savustettu kilohaili. Tuommoinen. Ai jestas, sehän tulee jo täältä
läpi mukavasti. Voi hyvänen aika. Oh, toimii. Nämä on hyviä. Nämä on todella hyviä. Tämä lähtee kyllä heti tänään testiin tämä purkki. Tai ei se mitään testiin lähde, kun se lähtee suoraan naamariin. Ja sitten siinä samassa niin oliivejakin vielä sitten, vaikka pizzan päälle tai sitten ihan kuulkaas tästä näin. Meikälähän napsii näitä illanistujaisissa tälleen näin. Nyt se on tyhjä. Kiitos Mika. Suuret kiitokset. Tässä on itse asiassa kaikki semmosia meikäläisen enemmän tai vähemmän todella mielenkiintoisia ja tykkään. Tää on uutuus, mitä en ole aikaisemmin maistanut. Täytyy kokeilla. Ja sitten taisi olla muuten nuoki tossa. Kiitos Mika Kemiin. Kemi on hyvä paikka. Sieltä tulee hyviä jätkiä. Yes. No niin, ja sitten otetaan se toinen paketti tässä vielä, joka tuli tämmöisessä paketissa. No, aukees nyt. Täällä on kirja. Nyt ollaan kans kyllä asian ytimessä näin ruokahullulle niin kuin minä olen. Ja tää on, mikäs tää on, Weberin herkkuja grillistä, Jamie Purvianse. Jaha, katsotaas kuka tän oli lähettänyt. Jaasoo, täällä olikin, ettei ei saa lukea tässä näin sitä, mutta tämä on Jannelta Jyväskylästä, mutta ei sitten lueta sitä, mutta kiitos Janne. Ja tää on tosiaan Weberin herkkuja, eipä ole mulla tämmöstä kirjaa, vaikka paljon noita kirjoja onkin. Täällä on siis, mistäs tää kertoo? Tää on siis grillistä yli 120 reseptiä. Saat uusia makuvivahteita tuttuihin klassikoihin ja yksityiskohtaiset ohjeet tekevät grillauksesta helppoa ja sujuvaa. Käytitpä sitten kaasu- tai hiilirilliä. Itse asiassa minä olen myös aikoinani oman grillausharrastukseni aloittanut nimenomaan lukemalla näitä kirjoja ja saanut täältä inspiraatioja ja edelleen luen niitä paljon. Et kiitos tästä. Todella paljon menee tarpeeseen tämäkin. Yes. Olipas mukava ottaa tämmöiset pienet paketit vastaan. Kiitos siitä. Ja tosiaan, jos jotkut haluaa mulle lähetellä näitä, niin edelleenkin, niin laittakaa mulle viestiä. Sieltä löytyy sieltä kanavan tietoja osiosta sähköpostiosoite, niin voi laittaa sinne ja sovitaan sitten tarkemmin. Niin sieltä löytyy sitten yhteystiedot. Oolala. Mutta eipä mitään. Kiitoksia kovasti tästä, että olitte mukana tällä kertaa. Tällainen vähän erilainen video. Ja tehdään sitten jatkossakin näitä. Hei, laittakaa se mun kanava tilaukseen, jos ei se vielä ole. Ja kommentteja saa laittaa, sähköpostia saa laittaa. Ja siellä löytyy myös se liity-nappi, jos joku haluaa tulla mun grillikerhoon. Eli ruokakaveriksi sinne, niin vähän tukemaan ja tekemistä, ja on tulossa sitten kaikkea spesiaalikivaa spessua myös sitten ihan teille sinne, että ei hätiä mitiä. Mutta nyt minä lähden, kuulkaas, tässä lukemaan kirjaa ja syömään näitä Mikan lähettämiä herkkuja. Tässä meneekin ilta, jos toinenkin, ja nämä lähtee testiin. Varmasti otan jostakin sitten varmaan vielä tuossa videota, jos ei muuta, niin ainakin niin, että kerron miltä ne maistuu. Nyt ei muuta kuin hyvää kesää ja palataan pian asialle. Se on moro.